pari asiaa, mitä nyt on tullut vastaan tässä viikon aikana täältä, liittyen vähän ohjausrakenteisiin ja vähän tietotyyppeihin ja vähän niihin molempiin, niin ajattelin, että tehdään pikkuinen demo. Tämä on demo, joka siellä on jo luentomatskuissa tai niissä luentotallenteissakin, mutta siltä varalta, että kaikki ei ole niitä kattonut, niin tehdäänpä tämmöinen int i on nolla. Tämmöinen demo. Ja sitten toistorakenteissa, tämä nyt liittyy vähän sekä toistorakenteisiin että tietotyyppeihin, mutta käytetään toistorakennetta tässä ihan esimerkkinä. Kun tehdään toistorakenne vaikka for, niin tännehän tulee i on nolla joku silmukkalaskuri. I on pienempi kuin 10. Huomatkaa, että välilyönneillä ei ole tuolla välissä väliä. Ja sitten i on i plus 1. 0-9 käy arvot iillä. Ja toinen muuttuja, mikä tarvitaan, niin on summa. Tehdään vaan 10 kertaa yhteenlasku. Ja nyt jokaisella kierroksella se summa, mikä siellä tuloksena tulee, on siellä summassa aikaisemmin olleen luvun ja 0.1 summa. Eli joka kierroksella lisätään vain 0.1 siihen tulos summa muuttuu ja sitten tehdään tulostus. Keno n alku ja summa on prosentti LF 10 kierroksen kuluttua. Vaikka tolle. Ja sitten sinne summa muuttuu ja tulostetaan. Huomaatte, että mietin sanamuotoa pitkään, koska halusin välttää tulostukseen ääkköset, mutta ei tämän kummempi ohjelma. Pari muuttujaa, yksi toistorakenne ja tulostus. Summa 10 kertaa summattuna 0.1 on 1. Vai onko? Jos tähän annetaan nytten, tuo oli 6 desimaalin tarkkuudella kuin tuo oli, mutta jos annetaan vaikka vähän enemmän tarkkuutta, 20 desimaalia tuohon tulokseen ja ei tehdä mitään muuta, niin huomataankin, että hei, tuopa ei olekaan ihan tasan 1, 0.999 ja niin edelleen. Vaikka se aluksi näyttää oletustarkkuudella, että se on tasan 1, tuo 0.1 plussattuna toisiinsa 10 kertaa, niin käytännössä siellä taustalla se ei olekaan ihan niin tarkkaa, koska me käytetään nytten reaalilukuja ja liukulukuja nimenomaan tuolla tietokoneen käsittelyssä, jotka ei ole tarkkoja. Ne on sillä esitysmuodolla, kun mitä liukulukuja tietokone käsittelee, lähimpänä, tarkimpana likiarvona, mutta se ei ole samanlainen eksakti niin kuin kokonaisluvut, että 1 plus 1 on 2, vaan se on 1.0 plus 1.0 on vähän sille niin kuin sinne päin, ehkä 1.99999 jotakin, niin kuin tästä esimerkistä huomataan. No, mitä se nyt sitten käytännössä tarkoittaa, niin on sitä, että tiedostakaa, milloin kannattaa käyttää minkäkin tyyppistä muuttujaa, ja mitä se tarkoittaa, kun me käsitellään reaalilukuja, että ne ei ole ihan tarkkoja. Yksi niin kuin hyvä esimerkki on se, että ei kannata käyttää, jos tekee tuommoisen vaikka for-silmukan, tai miksei nyt minkä tahansa silmukan, niin ei kannata käyttää ehtorakenteessa doublea, vaan int-tyyppisiä, koska silloin ne ehdot, että onko se i pienempi kuin 10, niin se pysyy sitten tarkkana. Mehän voitaisiin tämä tietenkin kokeilla, jos me tehdään iistä double-tyyppinen muuttuja ja tehdään tuolleen, että i on pienempi kuin 1.0 ja i on i plus 0.1. Eli tämä periaatteessa sama lasku toimitus, mutta tehdään vaan näin, että summa on. Ja jos se menee 10 kierrosta, niin se on tällä takkuilla 1.0 se summa, mutta jos se menee
yhden kierroksen yli, niin se pitäisi olla 1.1. No, ja 0.0 tuohon. Kuten huomataan, niin se on 1.1, eli siinä mennään jo niin kuin mahdollisuus, että meidän laskulogiikka tai ohjauslogiikka toimii ohjelmissa vähän niin kuin odottamattomalla tavalla. Eli tämmöinen niin kuin kannattaa huomioida, että miksi oikea tyyppi muuttujista oikean paikkaan.